Ai. Oikein todella miellyttävää iltaa, hyvät television katsojat, ja tervetuloa Martin matkaan. Tässä ohjelmasarjassa me tutustumme perustavaa laatua oleviin ilmiöihin sekä ihmisiin näiden ilmiöiden takana. Tässä jaksossa me sukellamme elintarvikehuolinnan maailmaan. Tervetuloa mukaan! Keskiverto uusmaalainen söi vuoden 2002 tietojen mukaan 1035 kiloa elintarvikkeita vuodessa. Vuoden jokaisena päivänä vajaat 3 kiloa suuhun pantavaa per asukas. Yksi pääkaupunkiseudun elintarvikeammattilaisista on Jarmo Perä. Hänen tehtävänään on aamuvarhain liikkeelle lähtien toimittaa leipiä, sämpylöitä ja leivonnaisia usealle Helsingin seudun kahvilaravintolalle. Olosuhteet, varsinkin talvisin, ovat pakkasen, lumen ja loskan vuoksi hankalat. Palveluvarmuus on koetuksella. Jarmo noutaa tuotteet leipomosta. Tarkoitusta varten varatut korit kulkevat kätevästi rullien päällä. Tarvittavat tuotteiden punnitsemisvälineet ovat kaikkien osapuolien hyväksymät ja koetellut työkalut. Meillä Suomessa elintarvikealalla hygieniavaatimukset ovat tiukat. Bakteerien ja muiden epäpuhtauksien pääsy tuotteisiin on estettävä keinolla millä hyvänsä. Tuottajien, leipomo- ja ravintolayrittäjien sekä asiakkaiden välinen luottamus hygieniamielessä on ensiarvoisen tärkeää. Siksi kuvausryhmää ei päästetä itse leipomotiloihin. Nyt on hyvää aikaa nauttia kupillinen aamukahvia. Lopulta tuotteiden matka jatkuu kohti kahviloita, jotka jo availevat oviaan. Yhteydenpito tilaajiin on luontevaa ja nykyaikaista. Jumpperi kuulee. Sulla on moka ilmeisesti päällä. Moka päällä. Ootako selvitään tässä risteyksestä? Perillä kohteissa, kahvilaravintoloiden keittiöissä vastaanotto on lämmin. Odotetut tuotteet tulevat ajallaan, sekä asiakkaat että yrittäjät välttyvät noloilta tilanteilta, kun toivottuja tuotteita on riittävästi tarjolla asianmukaisesti paikalle kuljetettuna. Niin, me olemme nyt täällä aivan Helsingin keskustassa eräässä kahvilassa, joka on tunnettu Tanskan tyyliin tehdyistä voileivistä, ja se on yksi Jarmon yhteistyökumppaneita tällä elintarvikehuolinnan alalla, ja aamusta saakka olemme olleet liikkeellä ja pyöritelty ympäri kaupunkia ja useita kaupunginosia on nähty. Voisitko, Jarmo, kuitenkin kertoa ihan omin sanoin, että mitä tässä tänä aamuna tapahtui? No aamulla siinä kun auto käynnistetään ja sitten ajetaan leipomolle, mistä sitten lastataan kyytiin kuljetettavat tuotteet ja että yleensä mä tiedän sitten vasta siellä leipomolla, että mitä tilauksia mihinkin paikkoihin on tullut, että minkälainen päivä on edessä. Että tänään oli aika tämmöinen peruslepponen päivä, että ei ollut montaa paikkaa tuossa vietävänä. Että
jokainen päivä on erilainen. Kyllä, niissä eroja piisaa kyllä, että on paljon semmoisia, ja paikkoja on useita kumminkin, että joka päivä ei ole aina samat paikat ja tällä tavalla. Ja kaiken näköistä sattuu ja tapahtuu matkan varrella. Sattuu ja tapahtuu. Onko sulla mitään erityistä sattumusta, jonka muistaisit noista hommista? No eipä tuossa nyt oikeastaan mitään erikoisempia sattumuksia ole, että Joo. No, mikä se on tuossa tärkeintä tässä työssä, kun elintarviketta kuljetetaan sitten kuluttajalle, niin mikä siinä on se kaikkein tärkein asia sinun mielestäsi? Kyllä siinä mun mielestä on toi tuoreus ja toi puhtaus, että ne tulee tuorena ja puhtaana asiakkaalle perille ne tavarat ja nopeasti vielä, että ne siis ovat tuoreita. Eli ihminen haluaa tuoretta? Tuoretta haluaa ihminen. Jos sinulla on joku toive, jonka me voisimme yrittää toteuttaa, niin olisiko sinulla joku? Itse asiassa kyllä, että en ole koskaan pitänyt pientä possua sylissä. Sielläkö se nyt on? Haluaisit tutustua sikaan? Minä haluaisin sikaa. Voi ei, eihän tämmöistä edes ole. Hyvä luoja sitten. Kivan näköinen kaveri. Vähän pelottaa, kun sydän hakkaa kauheasti täällä. No, sinulla Jarmo oli äsken tuossa 3-päiväinen possu sylissä. Miltä se tuntuu? No, se tuntuu ihan uskomattomalta, että eihän tämmöinen kaupunkilaisihminen oikein ikinä nähnytkään tuommoista noin pientä. On jossain muun muassa nähnyt isompia versioita, mutta eipä tuommoista pientä. Tää oli hieno kokemus. No niin, siinä oli tämän illan kattaus. Ensi jaksossa uudet kujeet. Ei muuta kuin oikein mukavaa illanjatkoa ja hei hei!